Moi! Tällä kertaa meillä on taas testissä vähän nätimpää kalustoa. Eli nyt on Peukeutilta 508 GT. Takatilat on ihan mukavat. Tänne mahtuu hyvin ja nämä nahkapenkit on pehmeitä. Ja näissä sivuttaistukea ei ole tässä istuinosassa, mutta ehkä tämmöistä pientä tukea löytyy selästä. No tosi pientä, mutta on kuitenkin. Lasten istuin menee hyvin ja vaikka tää on täältä takaa aika matala, siis katto, koska se laskee niin loivasti tonne taakse. Ja lastenistuin menee muuten ihan hyvin. Siinä on nuo Isofix-kiinnikkeet on taas tämmösen vetskarin takana tuolla suojassa. Penkki menee siihen hyvin kiinni ja lapsen jalat menee tonne hienosti. Mutta ainoa ongelma mikä siinä oli, niin toi tsempualeinen niskatuki pitää ottaa pois siksi aikaa, eli niskatuken kanssa sitä ei saa siihen. Ja siinä oli semmonen feature vielä, että toi takaluukku täytyy avata kokonaan auki, jotta jos sä meinaat saada sen niskatuen kokonaan pois. Koska toi on niin ahdas väli, että sitä ei saa muuten kokonaan pois. Ajaminen täällä on tosi mukavaa, eli tää kulkee comfort-asennossa ja normaalitilassa niin tosi tälleen tasaisesti ja pehmeästi. Siinä on sitä ranskalaista jousituspehmeyttä niin kuin joskus aikaisemmin. Et mun mielestä noissa 3000 kaseissa ja muissa niin se pehmeys vähän katosi siellä joksikin aikaa. Tässä on sitä alusta pehmeyttä tuotu takaisin. Autossa on joka puolella noita tutkia ja myöskin kameroita. Sitten tuossa eturitilässä olisi myöskin tämmönen pimeä näkösilmä. Valitettavasti sitä en ole päässyt kokeilemaan, koska tässä koeajoautossa niin siihen silmään on osunut joku kivi tai nasta tai joku ja se on mennyt rikki.
tästä ei oikeastaan voi muuta sanoa muuta kuin, että tää on tyylikäs, riittävän tehokas ja tätä on oikein mukava ajaa.